Hei, mulla on tänään tarkoitus puhua pedon merkistä, kahdesta Jeesuksen tulemuksesta ja mitä sen jälkeen tapahtuu. Tämä on nyt vähän tavallista pidempi puhe, koska tässä nyt vähän siteeraan Olavi Kokkosen kirjaa. Ilmestyskirja avautuu. Ja mä luen täältä tämmöisen tekstin tästä kirjasta ja sitten pikkusen siitä jotakin sanon. Ilmestyskirja 13, 16-18 sanoo näin: pedon nimen luku ja merkki. Ja se saa kaikki pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat, panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa, ettei kukaan muu voisi ostaa eikä myydä kuin se, jossa on merkki, pedon nimi tai sen nimen luku. Tässä on viisaus, jolla ymmärrys on, se laskekoon pedon luvun, sillä se on ihmisen luku, ja sen luku on 666. Pedon merkki on askarruttanut kristittyjä kaikkina aikoina. Virheellisestä raamatutulkinnasta johtuen on myös kaikkina aikoina kristikunnan historiassa pelätty tätä asiaa. Ilmoitus pedon nimestä, sen luvusta ja merkistä on uskovien tärkeää ymmärtää oikein, turhien ja väärien pelkojen välttämiseksi. Meidänkin aikanaamme pedon merkin väärä tulkinta nousee yhä uudelleen säikäyttelemään eri piirien kristittyjä. He saattavat jopa kokoontua tapahtumiin ja seminaareihin tutkimaan, mikä merkki voisi olla ja kuinka varjeltua siltä. Tämä heijastaa vain osaltaan sitä, kuinka epävarmoja pedon merkin suhteen voidaan nykyäänkin olla. Pedon nimi, nimen luku ja pedon merkki. Jakeissa ilmenee 3 erillistä osaa: pedon nimi, nimen luku ja pedon merkki. Niitä ei pidä sotkea keskenään. Ne esiintyvät myös yhtä aikaa. Pedon merkkiä ei voi olla ilman, että tiedettäisiin pedon oikea henkilökohtainen nimi. Myös nimestä saatava lukuarvo voidaan vasta silloin laskea. Antikristuksen henkilökohtainen nimi tiedetään vasta seurakunnan ylöstempauksen jälkeen, kun ollaan selvillä tulevan Suur-Syyrian hallitsijasta. Silloinkaan peto ei ole Syyrian ensimmäinen hallitsija, koska ensin ne 10 kuningasta ovat olemassa. Heidän jälkeensä nousee eräs muu ja hän on erilainen kuin edelliset ja hän kukistaa 3 kuningasta, Daniel 7.24. Vihan ajan Syyrian toinen hallitsija on vasta Antikristus. Saattaa siis olla, että seurakunnatta ei tule tietämään ennen ylöstempausta Antikristuksen henkilökohtaista nimeä. Kun tiedetään pedon henkilökohtainen nimi, siitä voidaan laskea luku 666. Kreikan, hebrean ja latinan kirjaimilla saattaa olla numeroarvo. Nimen numeroarvon laskeminen tulee olemaan vihan ajan pyhille aivan kuin viimeinen osoitus ja varmistus siitä, että kyseessä on juuri Raamatun ilmoittama lopun ajan Antikristus. Jos nykyisin jonkun henkilökohtaisesta nimestä tulee tuo luku, se ei todista yhtään mitään. Ollakseen Antikristus tarvitaan muidenkin raamatullisten ehtojen täyttyminen. Mielenkiintoista on todeta, että 6 roomalaisesta numerosta muodostuu summaksi 666. Tässä on niin kuin roomalainen 1 ja sitten plus 5, roomalainen 5. Mä en nyt rupea luettelemaan näitä, tässä on tämmöinen kaava siitä. Adventistit ovat tehneet Antikristuksen paavista, koska hänen päähineessään lukee latinaksi Vicarius Filii Dei. Siitä saadaan luku 666, jos kirjain U ymmärretään veeksi. Samalla keinolla heidän profeettansa nimestä Ellen Gold White syntyy sama luku. Jälkimmäinen olisi varmemmin Antikristus, koska luku syntyy henkilökohtaisesta nimestä. Paavin päähineestä oleva lause ei ole mikään nimi. Kummallakaan näistä henkilöistä ei tietenkään ole mitään yhteyttä tulevan Antikristuksen kanssa. Eli Vicarius Filii Dei. Täällä on taas tämmöinen laskentakuvio siitä. Ellen God White. Pedon merkki tulee olemaan valtakunnan symboli, kuten eri maiden liput nykyään. Se ei ole adventistien väittämä sunnuntai, jota on vietetty Paavalin perustamista seurakunnista lähtien. Se ei myöskään ole yhteydessä nykyiseen katoliseen kirkkoon tai paaviin. Paaviutta on ollut jo 1500 vuotta. Paavi ei ole Antikristus
joten edes hänen henkilökohtaisesta nimestäkään ei voida laskea pedon lukua, puhumattakaan tiarassa olevasta kirjoituksesta. Tällaiset harhaiset selitykset syntyvät eskatologian historiallisesta ja symbolisesta tulkintatavasta. Koska koko pedon valtakunta ei vielä ole olemassa, emme voi myöskään tietää merkin muotoa tai sisältöä. Se suunnitellaan vasta vihan ajan puolenvälin tienoilla, jolloin 8. valtakunta on tosiasia. Vain merkin ottaminen otsaan tai oikeaan käteen mahdollistaa elämisen ja toimeentulon. Se on samalla antikristuksen palvontaan suostumisen merkki. Merkki on julkinen ja jokaisella näkyvästi esillä. Kukaan ei voi olla puolueeton. Siksi merkittömät joutuvat hengellään maksamaan kieltäytymisensä. Jumala taas tuhoaa ja heittää kadotukseen vihan ajan lopussa kaikki merkit ottaneet. Ja tässä on Raamatun paikka sitten Ilmestyskirja 14, 9-11. Vai onko tämä Daniel? Joo, no mä luen myöhemmin nämä Raamatun paikat. Suunnaton ihmisten harvennus tulee tapahtumaan noiden 3,5 vuoden aikana Välimerta ympäröivissä maissa. Antikristuksen valtakunnan ihmiset joutuvat tekemään joko tai ratkaisun. Tuskin kukaan kykenee olemaan puolueeton. Pedon merkki ei koske nykyaikaa. Se ei koske ollenkaan seurakunnan aikaa. Sitä on siis täysin turha nyt pelätä. Pankkien luottokortit eivät ole missään yhteydessä pedon merkin kanssa. Ei edes niitä korvaava ihoon pistettävä mikrosiru, tunnusluku tai merkki ei ole missään yhteydessä pedon valtakunnan symboliin. No milloin pedon merkki tulee sitten? Kertaamme vielä lyhyesti, milloin pedon merkki on ajankohtainen asia myös Jumalan palvelijoiden kohdalla. Ja 1. Kun seurakunta on ensin temattu taivaaseen. Eli 2. Tessalonicenskirja 2, 1-12. Mä luen tämän nyt tästä. 2. Tessalonicenskirja 2 täällä. 1-12. Hetkinen, mikäs mä oon sen laittanut nyt. Mä luen nämä raamatupaikat, mulla on erikseen tässä paperilla, mä luen ne sitten. Sitten kun vanha Rooman valtakunta-alueelle on syntynyt 10 valtiota, Daniel 7, 23-24. Kun valtioliiton Syyria-nimisen osaan nousee järjestyksessä toinen hallitsija, joka on Antikristus, Daniel 7, 24. Kun Syyrian kuningas tekee liiton Israelin kanssa, Daniel 9, 27. Kun Antikristus kukistaa sodillaan Egyptin, Kreikan ja Turkin, Daniel 7, 24, 8, 9 ja 11, 36-45. Mä luen nämä raamattupaikat kohta. Kun Syyrian toinen kuningas on laajentanut aluettaan itään aina Intiaan asti, jolloin 7. eli uudistunut Rooman valtakunta muuttuu 8. perustelut on aikaisemmin tässä kirjassa. Kun Syyrian kuningas rikkoo 7-vuotisen liittonsa Israelin kanssa, hyökkää maahan, lopettaa uhritoimitukset temppelissä ja julistautuu Jumalaksi. Daniel 7, 25 ja 80, 12, 9, 27, 11, 41. Matteus 24, 15 ja 2. 2 ja 4. Kun seurakunnan ylöstempauksesta on kulunut 3,5 vuotta. Sitten vielä, kun Israel joutuu pakenemaan maastaan itään Edomiin ja Moabiin. Daniel 7, 11, 41 ja täällä on myös raamattupaikkoja useampi. Kun Syyrian kuningasta nousee tukemaan väärä profeetta, joka tekee ihmeitä. Kun Israelissa esiintyy 2 säkkipukuista profeettaa, Ilmestyskirja 11, 3-12. Kun tiedetään Syyrian toisen kuninkaan henkilökohtainen nimi, Ilmestyskirja 13, 17-18. Ja kun väärä profeetta tekee antikristuksen palvonnan pakolliseksi, Ilmestyskirja 13. luvussa. Kun antikristuksen valtakunnalla on sitä symbolisoiva merkki ja se yleisesti tunnetaan.
Ilmestyskirja 13. Sieltä. Kun merkin pitäminen julistetaan kaikille pakolliseksi, Ilmestyskirja 13:17, ja kun Syyrian toisen kuninkaan henkilökohtaisesta nimestä saadaan lukuarvo 666. Nyt mä luen ne raamattupaikat vielä, jotka liittyvät tähän tekstiin. Eli Daniel 7:23-26. Hän vastasi näin: 4. peto on 4. valtakunta, joka syntyy maan päälle, erilainen kuin kaikki muut valtakunnat. Se syö kaiken maan ja tallaa ja murskaa sen. Ja ne 10 sarvea ovat 10 kuningasta, jotka nousevat siitä valtakunnasta. Ja heidän jälkeensä nousee eräs muu, ja hän on erilainen kuin edelliset, ja hän kukistaa 3 kuningasta. Hän puhuu sanoja korkeinta vastaan ja hävittää korkeimman pyhiä. Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain, ja ne annetaan hänen käteensä ajaksi ja 2 ajaksi ja puoleksi ajaksi. Sitten oikeus istuu tuomiolle ja hänen valtansa otetaan pois ja hävitetään ja tuhotaan loppuun asti. Sitten on Daniel 9:27. Hän tekee liiton raskaaksi monille 1 vuosiviikon ajaksi ja puoleksi vuosiviikoksi hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin ja hävittäjä tulee kauhistuksen siivillä. Tämä loppuu vasta kun säädetty tuomio vuodatetaan hävittäjän ylitse. Daniel 8:9. Ja yhdestä niistä puhkesi esiin sarvi, alussa vähäpätöinen. Se kasvoi suuresti etelään päin ja itään päin ja ihanaan maahan päin. Tämä sarvi kuvaa sitä kuningasta, joka sitten niin kuin hyökkää tuonne itään ja etelään ihanaan maahan päin, eli Israeliin. Ja Daniel 11:36-45. Ja kuningas tekee mitä hän tahtoo ja korottaa itsensä ja uhittelee jokaista Jumalaa, itse Jumalia Jumalaa vastaan, ja hän puhuu kauheita. Hän menestyy, kunnes vihan aika on lopussa, sillä mikä on säädetty, se tapahtuu. Hän ei välitä isänsä Jumalista, ei naisten lempijumalasta, eikä hän välitä mistään muistakaan Jumalasta, sillä hän uhittelee niitä kaikkia. Ja sen sijaan hän kunnioittaa linnoitusten Jumalaa, siis sitä Jumalaa, jota hänen isänsä eivät tunteneet. Hän kunnioittaa kullalla ja hopealla, kallilla kivillä ja muilla kalleuksilla. Tätä hän tekee vahvoille linnoituksille ja vieraille ne jumalineen. Niille, jotka hän omikseen tuntee, hän osoittaa suurta kunniaa ja panee heidät monien hallitsijaksi ja jakaa heille maata palkaksi. Mutta lopun ajalla etelän kuningas iskee yhteen hänen kansansa ja pohjan kuningas käy tämän kimppuun vaunuilla, ratsuilla ja monilla laivoilla, hyökkää hänen maihinsa tulvana leviten niiden ylitse. Hän hyökkää myös ihanaan maahan ja monta kaatuu, mutta hänen kädestänsä pelastuvat nämä: Edom ja Moab ja ammonilaisten pääosa. Ja hän ojentaa käteensä maita kohti, Egyptin maa ei ole säästyvä. Hän valtaa kulta- ja hopea-aarteet ja kaikki Egyptin kalleudet. Ja libyalaiset ja etiopialaiset liittyvät hänen häntä seuraamaan. Mutta sanomat idästä ja pohjoisesta säikähdyttävät häntä. Ja hän lähtee täynnä kiukkua hävittämään monia ja vihkimään heitä tuhon omiksi. Hän pysäyttää hovitteltaansa meren ja pyhäkön ihanan vuoren välille. Mutta hänen loppunsa tulee eikä häntä kukaan auta. Daniel 7:25. Hän puhuu sanoja korkeinta vastaan ja hävittää korkeimman pyhiä. Hän pyrkii muuttamaan ajat ja lain ja ne annetaan hänen käteensä ajaksi ja 8 ajaksi ja puoleksi ajaksi. Eli tavallaan olisiko se niin kuin vuodeksi, 8 vuodeksi, eli 3,5 vuodeksi. Joo. Daniel 8:10-12. Ja se kasvoi taivaan sotajoukkoon asti ja pudotti maahan osan siitä sotajoukosta ja tähdistä ja tallasi niitä. Hän ylpeili sotajoukon ruhtinaistakin vastaan ja tältä otettiin pois jokapäiväinen uhri ja hänen pyhäkkönsä paikka kukistettiin. Myös sotajoukko jokapäiväisen uhrin lisäksi annettiin rikollisesti alttiiksi tuholle. Se sarvi heitti totuuden maahan ja mitä se teki, siinä se menestyi. Ja sitten Daniel 9:27. Hän tekee liiton raskaaksi monille 1 vuosiviikon ajaksi ja puoleksi vuosiviikoksi. Hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin ja hävittäjä tulee kauhistuksen siivillä. Tämä loppuu vasta kun säädetty tuomio vuodatetaan hävittäjän ylitse. Täällä on paljon samoja raamatupaikkoja toistuu, mutta luen kuitenkin nämä. Daniel 11:41 hyökkää myös ihanaan maahan ja monta kaatuu, mutta hänen kädestänsä pelastuvat nämä Edom ja Moab ja ammonilaisten pääosa. Sitten Jeesuskin varoittaa Matteus 24:15.
Kun te siis näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta, seisovan pyhässä paikassa, joka tämän lukee, se tarkatkoon. Toinen Tesaloniikkalaiset 2 ja 4. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi ja jumaloitavaksi kutsutaan, niin hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Eli tässä vaiheessa, kun me tiedetään, että tämä tapahtuu, niin Jerusalemin temppeli on rakennettu uudelleen. Ja sitähän ei tällä hetkellä ole siellä. Ilmestyskirja 14, 9-11. Ja heitä seurasi vielä kolmas enkeli, joka sanoi suurella äänellä, jos joku kumartaa petoa sen kuva ja ottaa sen merkki otsaansa tai käteensä, niin hänkin on juova Jumalan vihan viiniä, joka sekoittamattomana on kaadettu hänen vihansa maljaan, ja häntä pitää tulella ja tulikivellä vaivattavan pyhien enkelin edessä ja karitsan edessä. Heidän vaivansa savu on nouseva aina ja kaikkisesti, eikä heillä ole lepoa päivällä eikä yöllä. Heillä, jotka petoa ja sen kuvaa kumartavat, eikä kenelläkään, joka ottaa sen nimen merkin. Mä luin, että Daniel 11.49 hyökkää myös ihanaan maahan. Se on taas täällä sanottu. Matteus 24, 15-22. Kun te siis näette hävityksen kauhistuksen, josta on puhuttu profeetta Danielin kautta, seisovan pyhässä paikassa, joka tämä lukee, se tarkatkoon. Silloin ne, jotka Juudeassa ovat, paetkoot vuorille, joka on katolla, älköön astuko alas noutamaan, mitä hänen huoneessansa on. Joka on pellolla, älköön palatko takaisin noutamaan vaippaansa. Voi raskaita imettäväisiä niinä päivinä, mutta rukoilkaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Se silloin oleva suuri ahdistus, joka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti, eikä milloinkaan tule. Ja eilen niitä päiviä olisi lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi, mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Tämä niin kuin raamattupaikka mun tuli mieleen. Mä puhun myöhemmin tästä samasta asiasta vielä. Ilmestyskirja 12, 14, 13-16. Ja kun lohikäärme näki olevansa heitetty maan päälle, ajoi hän takaa sitä vaimoa, joka oli poikalapsen synnyttänyt. Mutta vaimolle annettiin sen suuren kotkan 2 siipeä hänen lentääksensä erämaahan sille paikalleen, jossa häntä elätetään aika ja 2 aikaa ja puoli aikaa poissa käärmeen näkyvistä. Ja käärme syöksi kirastansa vaimon jälkeen vettä, niin kuin virran, saattaakseen hänet virran vietäväksi. Mutta maa auttoi vaimoa, maa avasi suunsa ja nieli virran, jonka lohikäärme oli syösyt kidastansa. Sitten tulee näistä säkkipukuisista, puhutaan tässä Ilmestyskirja 11. Minä annan 2 todistajalleni toimeksi säkkipukuihin puettuina profetoida 1260 päivän ajan. Nämä ovat ne 2 öljypuuta ja ne 2 lampujalkaa, jotka seisovat maan Herran edessä. Ja jos joku teitä tahtoo heitä vahingoittaa, he lähtee tuli heidän suustaan ja kuuluttaa heidän vihollisensa. Jos joku tahtoo heitä... Niin. Ja että vahingoittaa on hän saava surmansa sillä tavalla. Heillä on valta sulkea taivas niin, ettei sadetta tule heidän profetoimissa päivinä. Ja heillä on valta muuttaa vedet vereksi ja lyödä maata kaikkinaisilla vitsauksilla niin usein kuin tahtovat. Ja kun he ovat lopettaneet todistamisensa, on peto se, joka nousee syvyydestä käyvä sotaa heitä vastaan ja voittava heidät ja tappava heidät. Ja heidän ruumiinsa viruvat sen suuren kaupungin kadulla. Eivätkä salli, että heidän ruumiinsa pannaan hautaan. Ja ne, jotka maan päällä asuvat, iloitsevat heidän kohtalostaan ja riemuitsevat ja lähettävät lahjoja toisilleen. Ja nämä 2 profeettaa olivat vaivanneet niitä, jotka maan päällä asuvat. Ja niiden 3,5 päivän kuluttua meni heihin Jumalasta elämän henki. He nousivat jaloilleen. Ja suuri pelko valtasi ne, jotka näkivät heidät. Ja he kuulivat suuren äänen taivaasta sanovan heille, nouskaa tänne. Niin he nousivat taivaaseen pilvessä ja heidän vihollisensa näkivät heidät. Ja sitten on taas tämä sama paikka, että ei voi ostaa eikä myydä. Tässä on viisaus, jolla ylmeys on, se laskekoon se pedon luvun, ihmisen luku, sen 666. Ja tosiaan tälle pedolle annettiin sitten valta, Ilmestyskirja 13, pedolle kuvalle henki, pedon kuvalle annettiin henki, että pedon kuva puhuisikin ja saisi aikaan, että ketkä vain eivät kumartaneet pedon kuvaa, ne tapettaisiin. Ja se saa kaikki pienet ja suuret, sekä rikkaat että köyhät, sekä vapaat että orjat, panemaan merkin oikeaan käteensä tai otsaansa. Huomatkaa muuten tässä, että panemaan merkin, hän itse laittaa sen merkin otsaan tai käteen. Et sitä me ei tiedä, millä tavalla tämä tapahtuu, mutta tällainen aika on tulossa, mutta vasta tempauksen jälkeen.
Näin Olavi Kokkonen opettaa ja mä uskon, että se tapahtuu näin. Mä olen aikaisemmin puhunut tästä ylöstempauksesta ja tällä hetkellä niin kaikki merkit on jo viittaa siihen, että lopun aika on ja se aika on lähellä, jolloin morsiusseurakunta otetaan pois. Mutta sitä ennen morsiusseurakuntaa puhdistetaan, seulotaan ja me odotetaan sitä vapautuksen hetkeä, koska me jo nähdään se synti ja se pahuus, mitä tässä maailmassa hallitsee ja vallitsee vääryys ja valhe. Nyt on semmoinen seulonnan aika ja Jumala, joka puhutaan Jeesuksesta, että hän on viinitarhuri ja tekee työtä, että sadosta tulisi suurempi. Hän karsii, leikkaa ja puhdistaa meitä, jotta me voitaisiin tuoda kantaa enemmän hedelmää ja se hedelmä näkyisi meissä ja ihmiset näkisivät siitä hedelmän tuoksusta ja niin kuin mä tuossa puhuin näistä hengen hedelmästä, niin näkyisi tämä meidän rakkautemme ja se, mikä lähimmäisiä kohtaan, koska ne vetää puoleen se Jumalan rakkaus. Ja se, että me halutaan kertoa, kuka on meidän pelastajamme. Antikristus pääsee siis vaikuttamaan vasta silloin, kun morsiusseurakunta ei ole enää vaikuttamassa rukouksilla maan päällä. Pedon merkki on näkyvä merkki otsassa tai kädessä. Toiset näkevät, jos sinulla ei sitä ole ja antavat sinut esimerkiksi ilmi. Tämä on semmoinen aika selvä asia. Ja nyt sitten tässä kerrottiin siitä vedonmerkistä, että se ei ole mikään siru, niin kuin tuossa epäillään. Mä silti haluan tässä nyt siitäkin puhua vähän. Eli mä ensin nyt vertaan, että miksi ylöstempaus tapahtuu ennen Antikristuksen valta-astumista, ennen tätä pahinta vaivan aikaa. Ensinnäkin Raamatussa on paljon kertomuksia siitä, että miten Jumala pelasti oman kansansa hurskaat semmoisilta asioilta, mitä hän aikoi tehdä. Muun muassa hän pelasti Noohan perhekunnan, kun se oli päässyt laittomuusvaltaan ja tilanne oli, ihmiset oli kaiken kaikkiaan pahoja. Mutta Jumala halusi pelastaa Nooan perheen, koska Nooa oli vanhuskas ja hän oli ainoa, joka uskoi enää Jumalaa ja hänen perhekuntansa. Ja Jumala rakasti niin paljon Nooa, että hän koko perhekunnan pelasti. Ei se ollut vain se pelkkä Nooa, vaan yksinään oma Nooa, vaan hänen perheensä, vaikka ei kaikki olisi ollutkaan yhtä uskollisia kuin Nooa itse, mutta Nooa rukoili ja Nooa pelastui. Sitten Lootin perhe, joka eli aika syntisessä Sodomassa, niin Jumala Lootin perheenkin Abrahamin rukousta tähden pelasti. Muistakaa, että esirukous on niin tärkeä, että kun sä rukoilet, niin se esirukous voi pelastaa sun perhekunnan tai ne rakkaat ystävät tai joita sä puolta sä kannat tuot Herran eteen. Eli seurakunta otetaan pois näkemästä pahuutta, koska nyt me nähdään jo paljon pahuutta ja seurakunta kärsii. Ja tänä päivänä on valtavasti kristittyjä, jotka kärsii uskonsa tähden. Vankiloissa viruu näitä paljon. Eli ei voida sanoa ollenkaan, että ahdistuksen aika ei olisi ollut, koska ahdistuksen aika on koko ajan nyt. Ja vainot ovat alkaneet, myöskin Suomessa. Mä kerron siitä vähän hetken päästä. Ja muistetaan se, että Jeesus tulee yllättäen äkkiarvauttaa. Tulee päivänä, jota häntä ei odoteta. Ja nyt jos ajatellaan näin, että monet, jotka opettaa niin, että Jeesus tulee vasta vaivan ajan alussa tai lopussa tai puolessa välissä, eli siinä aikana, jolloin jo vihan aika alkaa. Niin Jumala ei ole vihaa meitä määrännyt. Niin jos me ajatellaan, että se ylösotto tapahtuu vasta silloin, niin silloin nämä ihmiset tuudittautuu siihen, että joo, että sitten mä voin vasta syttyä palamaan Jumalan tulta ja haluaa palvella Herraa, kun on se pahin aika. Mutta koko ajan tilanne pahenee ja koko ajan vaikeutuu evankelioiminen. Eli hän odottaa, Jeesus katsoo sellainen ihminen on valmis, joka odottaa aktiivisesti Jeesusta. Valvova morsiusseurakunta, se odottaa aktiivisesti Jeesusta. Ja jos me jätetään siihen, että sitten kun Antikristus tulee, otetaan sitä, niin sitten se on aika paha tilanne, jos Jeesus tuleekin yllättäen, että olekaan valmis. Eli se on valmis, joka odottaa aktiivisesti Jeesusta. Ja meillä on myöskin halu palvella Herraa. Me ollaan armosta pelastettuja, se on ihan fakta. Ei tekojemme kautta. Se on Jumalan lahja se pelastus. Mutta me halutaan jouduttaa Jeesuksen tulemusta niin, että me teemme työtä, että mahdollisimman moni pelastuisi. Ja halutaan palvella Herraa, koska kuitenkin palvelustakin saadaan palkkaa. Mä tulen puhumaan siitä
Kristuksen palvelemisesta vielä ihan erikseen puheen, että me saadaan palkka myöskin siitä, mitä me tehdään täällä maan päällä. Vaikka me ei tarvitakaan ansaita pelastusta. Pelastusta ei tarvitse ansaita, me ollaan armosta pelastettuja. Mutta jokaiselle me on annettu jotakin, millä palvella ja miten me voidaan Herraa palvella. Eli nyt on jo niin paljon sotia ja maanjäristyksiä, on tulivuorenpurkauksia, kaikenlaista on tapahtunut, homoseksuaalismi on lisääntynyt, laittomia lakeja, niin laittomuus on päässyt jo valtaan ja ihmisten rakkauskin on kylmentynyt. Eli ja samalla kuin Raamatussa niin kuin oli Noan päivän ilma ihmisen pojan tulemus. Eli meillä ei tarvitse odottaa enää uutta hetkeä, milloin se tulisi, mutta Jumalan armo on se, että hän viivyttää tuloansa sen vuoksi, että ihmiset vielä pelastus ja uskovat heräisi. Siksi Jumala niin kuin ravistelee tätä Suomenkin maata uskoa ja monia maita, missä Herra haluaa vaikuttaa. Mutta sitten se, minkä takia meidän ei kannattaa ottaa sitä sirua, vaikka siru ei olisikaan se pedonmerkki. On tapahtunut tapauksia sekä Suomessa että muualla päin ihmisillä on laitettu siru salaa, heidän tietämättä. Ja kun nyt joku sanoo, että nyt puhut valturia, mutta tämä pitää paikkaansa. Tunnen ihmisiä, joilla on tehty näin. Jopa implantteja otetaan korviin, vaikka implantti, ja ne kuulee ääniä ja sitten luulee, että ne on skitsofreenikkoja. Tätä tapahtuu, tätä tehdään yksityisesti, joissakin yksityissairaaloissakin saatetaan tehdä yksityisillä klinikoilla. Mutta voidaan ihan tehdä, sanot rokotuksen kauttakin voidaan laittaa ihmisiin jotain siruja. Sen takia niin missään tapauksessa pedonmerkki ei olisi mikään siru, koska sitten ihminen ottaa sen vapaaehtoisesti. Ja jos meille pakollisesti laitetaan jotakin meitä tahtomatta, tietämättä siis tarkoitan, niin ei se ole silloin mikään pedonmerkki. Mutta en suosittele ottamaan sirua, vaikka vahingossa voituisikin, niin sä et voi sille mitään, mutta jos ottamaan sitä sirua niin kuin itse vapaaehtoisesti, koska silloin sun DNA saadaan tietää. Ja silloin voidaan sitten niin kuin skannata, sua voidaan niin kuin tarkkailla. Ja nyt meillä on GPS-laitteet, kaikilla jo puhelimet. Puhelimissa on siru kaikkien puhelimissa ja ihmiset pystytään seuraamaan ihmisiä puhelimien avulla. Et se on niin kuin, jos sä haluat, että sua ei seurata minnekään, niin se ei pitäisi pitää silloin puhelinta mukana. Mutta tämä on tänä päivänä tämä yhteiskunta tämmöistä, että niitä tarvitaan, niitä puhelimia. Mutta se on kuitenkin myöskin semmoinen hyötyväline, että sen takia tässä on niin kaksipiippunen juttu, miksi puhelinta käytetään. Tänä päivänä on mitään semmoista rikollisuutta, jolloin ihmisten tietoja käytetään hyväksi ja GPS-paikannuslaitteilla voidaan tietää, missä ihminen liikkuu ja sitä voidaan kiusata ja manipuloida, ottaa uhriksi, koekaniniksi teknologian avulla. Sellainen järjestö olemassa kuin Suomen joukkovainotut, sieltä netin-sivulta voi tietää lisätietoa tästä asiasta ja jos olette joskus lehdestä lukenut Havaijin syndroomasta, niin tämän tapaisia asioita, ilmiöitä on tapahtuu maapallolla eri puolilla maailmaa ja myös Suomessa. Englannin kielellä tämmöinen opas olemassa kuin Targeted Individuals Harassment. Suomessakin on tehty tästä tämmöisestä oppaasta niin käännös, oletko hereillä. Se on opas, se ei ole niin kuin hengellinen, vaan se on nimenomaan opas tästä teknologian käytöstä, mitä tapahtuu eri puolilla maailmaa. Tätä ei tarvitse pelätä, mutta tämä on just se raamattu paikka, missä Jeesus sanoi, että ellei niitä päiviä lyhennettäisi ja mikään liha kestäisi, niin tällaisten kautta pystytään ihmisiä kiusaamaan ja jopa kiduttamaan. Niitä tulee kipuja ja voidaan ampua näillä laaseraseilla ja mikrosiruilla tai mikroaalloilla ja tämmöisillä. Et sen takia niin kun ei kannata ottaa sitä mikrosirua itseensä. Tämä on hyvin vajavaisesti kerrottu tämä asia, mutta mä sen takia haluan tämän puhua, koska kannattaa miettiä, että ei ainakaan sen itse oma elämänsä helpottaakseen ota sitä sirua, että voi vaikka ostaa kaupasta tai muuta, niin sillä heulattamalla kättä jossakin tämmöisissä lukulaitteissa. Ja uskovia vainotaan todellakin paljon Aasian kommunistisissa maissa ja muslimimaissa ja kristityillä ei ole oikeuksia. Kristityt on kaikkein
eniten vainottu ryhmä maailmassa. Ja tänä päivänä jo on paljon tämmöisiä teknologian vankeja. Ne joutuvat olemaan työttömiä, ne ei pysty käymään työssä enää, koska ne kivut ja niiden kiusaaminen on sitä luokkaa, että he eivät kykene. Ja sitten he ajautuvat joko mielisairaan tai eläkkeelle tai jonnekin, saavat sellaisia diagnoosia, että eivät pysty tekemään töitä. Ja nämä tapahtuu myöskin ihan oppineillekin ihmisille. Tiedän tämmöisiä tapauksia useampia. Mutta todellakin se pitää muistaa, että tämä ei ole kuitenkaan pedon merkki, koska näitä voidaan laittaa ihmisiin salaan. Ja pedon merkki otetaan vapaaehtoisesti ja itse laitetaan se merkki itseensä. Ilmeisesti ne on jonkinlainen nauha tai joku. Me emme tiedä, minkälainen se on, tai sitten mennään johonkin, jossa laitetaan se merkki sinun. Onko se tatuointi, mikä se on, me emme tiedä sitä. Mutta me ei tarvitse tietää, koska se ei tule meidän aikana, jos me ollaan valvovia, uskovia. Pedon merkki siis saa aikaan sen, että sen valitsija palvoo Jumalan antikristusta. Seurakunta ei ole täällä valitsemassa sitä merkkiä. Juutalaisia on vielä paljon, he joutuvat tekemään valinnan sekä ne kristityt, jotka eivät valvoneet, eivät olleet valmiita, kun ylöstempaus tapahtui. Heillä on vielä mahdollisuus pelastua. Heti jäätyään tänne moni, niin kuin luopi, joka ei ollut valmis, joutuu piiloutumaan. Mutta sekin ilmenee vasta, kun antikristussa alkaa luoda sitä järjestelmää, joka on jo aika pitkälle tänä päivänä luotu tekoälyn keinoin. Ja tekoäly on semmoinen asia, mistä mä tässä aikaisemmin kerran mainitsin, että Markku Veilo oli kysynyt tekoälyltä, että mihin se johtaa, kun tämmöinen tekoäly on tehty. Niin tekoäly johtaa siihen, että tämä systeemi, että ihmisiin asentaa se tekoäly, niin se on sitten mahdollista just nimenomaan sirutuksen kautta. Silloin meidän niin kuin DNAtakin voidaan aloittaa muuttamaan ja tällaisia asioita, mutta todellakin niin on sitten miten hyvänsä tämä pedon merkki, niin mä uskon, että se on todellakin, niin kuin Olavi Kokkonen opettanut, niin se on vasta antikristuksen aikana ja ei seurakunta-aikana ollenkaan. Ja me tiedetään, että tosiaan näitä päiviä, että on oleva suuri ahdistus, joka missään maailmassa ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän aikaan asti. Eli että päiviä lyhennettäisiin, niin ei mikään liha pelastuisi. Valittujen tähden päivät lyhennetään. Eli valittuja on myöskin antikristuksen vallan aikana, koska niitä on sellaisia ihmisiä, jotka herää vasta vähän myöhässä. Mutta nekin haluaa pelastua, jos ne on uskovan tai saaneet opin ja kuulevat totuuden. Eli pyhä henkeä ei oteta pois ylöstempauksessa. Mutta sitten mitä tapahtuu sen jälkeen, kun seurakunta on otettu pois ja antikristus on riehuu täällä maan päällä. Apostolien teos 1. luvussa kerrotaan tämmöinen, opetuslapset kysyivät Jeesukselta. Niin he ollessansa koolla kysyivät häntä sanoen, Herra, täälläkö ajalla sinä jälleen rakennat isolle valtakunnan? Hän sanoi heille, ei ole teidän asianne tietää hetkiä eikä aikoja, jotka Isä oman valtansa voimalla asettanut. Vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani sekä Jerusalemissa että koko Juudeassa ja Samariassa ja aina maan ääriin saakka. Ja kun hän oli tämän sanonut, kohotettiin hänet ylös heidän nähtensä ja pilvi vei hänet pois heidän näkyvistään. Kun he katselivat taivaalle hänen mennessään, niin katso, heidän tykönänsä seisoi 2 miestä valkeissa vaatteissa. Nämä sanoivat, Galilean miehet, mitä te seisotte ja katsotte taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin teiltä ylös taivaaseen, on tuleva samalla tavalla kuin te näitte hänen taivaaseen menevän. Eli takaisin maan päälle tuleva. Ja tämä tapahtuu nimenomaan Öljymäellä, jossa Jeesus otettiin ylös opetuslasten keskeltä. Eli Jeesus tulee siis maan päälle Öljymäelle toisen kerran ja samaan paikkaan. Ja se on Sakarian kirjassa tämä profetoitu. Sakaria 14.4. Hänen jalkansa seisovat sinä päivänä Öljymäellä, joka on Jerusalemin edustalla itää kohti. Ja Öljymäki halkeaa kahtia idästä länteen hyvin suureksi laaksoksi. Toinen puoli mäkeä siirtyy pohjoiseen ja toinen puoli etelään päin. Sakaria 12.10. Ja minä vuodetan Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukkaiden päälle armon ja rukouksen hengen. Ja katsovat minuun, jonka ovat lävistäneet, ja he valittavat häntä niin kuin valitetaan ainokaista,
murehtivat häntä katkerasti, niin kuin murehditaan katkerasti esikoista. Ja todellakin Jeesus tulee takaisin maan päälle, niin hän ottaa kiinni vihollisen, eli ne, tavallaan niin tämä sota voitetaan, mikä on silloin riehu, ja syntyy 1000-vuotinen valtakunta, josta mä tässä vielä luen muutaman raamatun paikan. Ilmestyskirja 20 ja 1-6. Ja näin tulevan taivaasta alas enkelin, jolla oli syvyyden avain ja suuret kahleet kädessään. Hän otti kiinni lohikäärmeen, sen vanhan käärmeen, joka on perkele ja saatana, ja sitoi hänet 1000 vuodeksi. Ja heitti hänet syvyyteen ja sulki ja lukitsi sen sinetillä hänen jälkeensä, ettei hän enää kansoja villitsisi siihen asti, kuin ne 1000 vuotta ovat loppuun kuluneet. Sen jälkeen hänet pitää päästä tämän irti vähäksi aikaa, ja minä näin valtaistuimia, ja he istuivat niille. Heille annettiin tuomiovalta, ja minä näin niiden sielut, jotka olivat teloitetut Jeesuksen todistuksen ja Jumalan sanan tähden. Ja niiden, jotka eivät olleet kumartaneet petoa eikä sen kuvaa, eivätkä ottaneet sen merkkiä otsaansa eikä käteensä, ja virkosivat eloon ja hallitsivat Kristuksen kanssa 1000 vuotta. Muut kuolleet eivät vironeet eloa ennen kuin ne 1000 vuotta olivat kuluneet loppuun. Tämä on ensimmäinen ylösnousemus. Autuisa pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa, vaan he tulevat olemaan Jumalan ja Kristuksen pappeja, hallitsevat ne kanssaan ne 1000 vuotta. 1000 vuotta on kulunut, niin saatan pääsetään vielä irti. Sitä mä oon monta kertaa miettinyt, että miksi. Mä luen tästä ilmestyskirja 27:10. Ja kun ne 1000 vuotta ovat loppuun kuluneet, päästetään saatanan vankeudestaan. Ja hän lähtee villitsemään maan 4 kulmalla olevia kansoja, Googia ja Maagogia, kootakseen heidät sotaan, niiden luku on kuin meren hiekka. Ja he nousevat yli maan avaruuden ja piirittävät pyhien leirin ja sen rakastetun kaupungin, mutta tuli lankeaa taivaasta ja kuluttaa heidät. Ja perkele heidän villitsijänsä heitetään tuli ja tulikivi järveen, jossa myös peto ja väärä profeetta ovat, ja heitä vaivataan yöt ja päivät, aina iankaikkisesti. Tämä, että minkä takia se vielä päästettiin irti, tämä saatana. Sanotaan, että kun sinäkin aikana, tuotuisen valtakunnan aikana, syntyy ihmisiä maan päälle. Nuorin kuolee 100-vuotiaana. Se on toisessa paikkaa Raamattu. Mä en nyt sitä kaiva enää esiin tässä hetkessä, kun on puhe venynyt yli puolen tunnin. Mutta sen verran niin kuin sanon vaan, että niidenkin usko tullaan koettelemaan. Että kun saatanaan päästetään, siinä vaiheessa ne ei tee mitään pahaa, mutta sitten kun vihollinen tulee, saatana päästetään irti, niin myöskin tulee synti. Tavallaan syntylankemus voi tulla heidän osakseen. Mutta ne sitten, jotka uskoo Jumalaan, niin ne säilyttää sen varmaan sen vapauden, eivätkä sitä alistu sille vihollisen vallalle. Mutta viimeinen tuomio tulee tämän jälkeen, kun saatana on sidottu. Ja minä näin suuren, tämä jatkuu tästä ilmestyskirjasta, 11 ja minä näin suuren valkean valtaistuminen ja sillä istuvaisen, joka kasvoi ja maa ja taivas pakenivat, eikä niille sijaa löytynyt. Minä näin kuolleet, suuret ja pienet, seisomassa valtaistumen edessä ja kirjat avattiin. Avattiin toinen kirja, joka on elämän kirja, ja kuolleet tuomittiin sen perusteella, mitä kirjoihin oli kirjoitettu, tekojensa mukaan. Meri antoi ne kuolleet, jotka siinä olivat, ja kuolema ja tuonella antoivat ne kuolleet, jotka niissä olivat. Heidät tuomittiin kukin tekojensa mukaan. Ja kuolema ja tuonella heitettiin tuliseen järveen. Tämä on toinen kuolema, tulinen järvi, joka ei ollut elämänkirjaan kirjoitettu, se heitettiin tuliseen järveen. Tietenkin kauheita ajatuksia nämä, mutta paha saa palkkansa, se ei ole mitään satua, vaan se on oikeasti totisinta totta. Mutta ne, jotka Herraan uskovat, he pelastuvat ja muistetaan se, että koitetaan elää siinä toivossa lähellä Herraa Jeesusta, niin että me voitaisiin vetää ihmisiä Jumalan tykö ja etsiä Herraa omassa elämässäni ja hänen tahtoansa. On tulossa vielä sitten puhe rakkaudesta, koska Jumala haluaa antaa rakkausherätyksen. Ja sitten tulen näistä
kuinka kukin saa palkkansa tekojensa mukaan. Vaikka armosta ollaan pelastettu, mutta palkanmaksupäiväkin tulee. Jeesus, kiitos, että sä siunaat jokaista, joka kuunteli tämän puheen ja annat sellaisen rauhan, vapautat kaikista peloista ja annat semmoisen rauhan, että Jeesus, sinä olet meidän mestarimme, vapahtajamme ja kun me ollaan luovutettu elämä sinulle, niin sinä pidät huolta meistä. Me pysytään, Herra, sinussa ja päästään perille ja vaikka ylöstempaukseen, jos se tulee ihan nyt. Kun ei tiedetä milloin se tulee, mutta se voi olla lähelläkin se aika. Aamen. Ole siunattu.